Hei ystäväni! Olin juuri pienillä päiväunilla keskellä kiireistä joulun aikaa. Lääkäritonttu sanoi, että se tekee hyvää vanhalle sydämelleni ja muistilleni. Tulikin mieleen, että tontut juuri kertoivat, että odotatte jälleen kovin innokkaasti taianomaista jouluaattoa. Pitääkö tämä paikkansa, ystäväni? Jouluvalmistelut täällä Lapissa etenevät oikein hyvin. Olemme tonttujen kanssa pitäneet erityisen hyvää huolta poroista, jotta jouluaattona matka taas sujuu mutkattomasti. Annamme niille näin joulun alla runsaasti niiden lempiruokaa, eli porojäkälää. Myös lahjojen valmistus sujuu oikein mukavasti. Tonttuni työskentelevät ympäri vuorokauden työpajoissani viimeistelläkseen kaikki lahjat, jotka jaan maailman lapsille jouluna. Tänä jouluna ajattelin tuoda paljon kirjoja. Joskus jouluaattona poroni valittavat, että kirjat ovat reessä kovin raskaita. Näin käydessä luen niille lentäessämme pari tarinaa. Ja ne taas rauhoittuvat. Mielestäni kirjojen lukeminen on todella tärkeää, joten pieni lisätyö kannattaa aina. Näin joulun alla saan paljon kirjeitä täällä napapiirillä sijaitsevaan postikonttoriini. Monen kirjeen mukana tulee kauniita piirustuksia ja maalauksia. Ne todella lämmittävät sydäntäni. Tietenkin kirjeet ovat myös täynnä toivelistoja. Jotkut niistä ovat melko pitkiä. Muistattehan, ystäväni, että minä en voi tuoda kaikkea, mitä toivotte, mutta olen varma, että tänäkin jouluna kontistani löytyy jokunen lahja, joka saa teidät hyvälle mielelle. Usein kirjeissä myös kysytään, mitä minä haluan jouluksi. No, minulla on jo paljon kaikenlaista tavaraa, joten en oikeasti tarvitse enempää lahjoja. Mutta jos haluatte tehdä pienen palveluksen minulle, niin olkaa kaikki tänä vuonna mahdollisimman mukavia ja kilttejä toisillenne. Se piristäisi päivääni. Kiltteyden lisäksi myös luonto on minulle erittäin tärkeää. Herkän elinympäristömme suojeleminen on lahja, jonka annatte sekä minulle että kaikille muille. Muistattehan, että meillä on vain yksi planeetta, josta meidän on pidettävä hyvää huolta. Kun kiireinen joulun aika on vihdoin ohi, niin tykkään kovasti kulkea metsissä. Välillä käyn erään vanhan ystäväni luona. Se on koko Lapin iäkkäin puu. Tämä taianomainen mänty on yli 800 vuotta vanha. Kun kiedon käten ikivanhan hongan ympärille, niin minusta tuntuu kuin puhuisimme keskenämme. Hei vanha ystäväni, oletko kasvanut sitten viime näkemän? Joskus tontut ihmettelevät, kumpi on vanhempi. Minä vai tuo maaginen puu? Mitä mieltä olette, ystäväni? Kenellä on enemmän jouluja takana? Usein lapset kysyvät, mitkä ovat lempiurheilulajejani. Mielestäni on tärkeää, että jokainen löytää itselleen mieluisaa liikuntaa. Tanssia, koripalloa, uintia, mitä tahansa. Voittaminen ei ole tärkeintä, vaan osallistuminen ja liikkumisen riemu. Täällä Lapissa on lunta vuodessa yli 6 kuukautta. Itse pidän kovasti hiihtämisestä. Tykkään myös valmentamisesta ja muiden auttamisesta. Joskus hieman avitan jalkapallojoukkuettani täällä Rovaniemellä. Kuten voit arvata, sen nimi on luonnollisesti FC Santa Claus. No voi,
Aika lentää nopeammin kuin poroni jouluaattona. Täytyypä nyt mennä ruokkimaan niitä veijareita. Mutta oli mahtavaa nähdä teidät, ystäväni. Muistakaa olla kilttejä. Aattona nähdään. Hei hei!